Onkan näköinen. Käännäpä sen niinku... Hyi saatana, minkä näköinen se on. Pystytkö ihan tävelemään? Joo, se on kaikista... Sä oot ihan valkoinen. Kaikista pahin näyttää. Vittu, sulta lähtee tajua ihan just... Kato se huulia! Mitä? Ihan turvoksi se huulia. Ei, mä oon niin valkoinen. Mulla on tässä jäti. Ensimmäinen, mitä ei olisi mieltä.